Teollisuus ja luonto. Parivaljakko, jota moni ei yhdistä toisiinsa. Kuitenkin teollisuus on usein riippuvainen luonnon antimista. Siinä oli pieni pätkä ääniopastuksesta, josta loput löytyy Outdoor Activesta. E-Hospitality-hankkeessa toteutimme jo olemassa olevalle reitille pilottina ääniopastuksen. Ääneen kerrotut tarinat ovat käteviä liikkeessä, tai jos syystä tai toisesta ei pysty lukemaan opastauluja tai lehtisiä. Teollisuushistoriaa luonnon helmassa. Tervetuloa part 2, eli miten ääniopastus toimii ja miten tämä oikein tehtiin. Voit tarkastella reittiä kartalla ja käyttää sitä myös ihan navigoimiseen. Reitin kohteet on merkattu vihreillä pisteillä. Tällä videolla näytän reittiä Outdoor Activen sovelluksessa. No miten ääniopastus sitten tehtiin? Yhteistyön kautta saimme toiselta projektilta jo valmiiksi kerättyä tietoa reitistä sekä itse reitin. Sitten kirjoitettiin tarina, etsittiin sopiva ääninäyttelijä ja lisättiin tiedostot reitille. Kokeile tätä, laita sijainti päälle ja kun oot tarpeeksi lähellä kohdetta, ääniopastuksen pitäisi aktivoitua automaattisesti.